Yle Extran netistä. Zum ersten Durchgang, meine Damen und Herren, schon mit Ihrem Applaus, wofür wir herzlich danken, behalten Sie das bei. Andreas Beck aus Österreich mit 105,5 kilpailun suuri alkaus. Siinä hyppäsi nuori itävaltalainen Andreas Beck kilpailun ensimmäisen hypyn 105,5 metriä. Todellakin tämä mäki on täysin uudistettu. K-piste on siirtynyt 120 metriin. Mäki on suurempi kuin koskaan aikaisemmin, joten tuo 120 metriä hän tuo sitten 60 pituuspistettä sille, joka siihen pisteeseen yltää. Harald Rodlauer oli seuraava hyppääjä ja hän jää vain 81 metriin. Tuollainen läpilasku siitä tulee. Täällä on hypätty karsintakierros ja ensinnäkin siitä mainittava se, että kaikki suomalaiset selviytyvät ilman muuta itse kilpailuun. Mitään vaikeuksia heillä ei ollut. Itävallan Rausmeier on seuraavana tulossa sieltä. Tässä kilpailussa on jälleen nopea tempo. Tässä vaiheessa kuitenkin ne suomalaisten karsintakierroksen hyppyjen pituudet. Anssi Nieminen hyppäsi komeasti 112 metriä. Se oli karsintakierroksen pisimpiä hyppyjä. Vesa Hakala 107,5 metriä, Risto Laakkonen 100,5 metriä, Raimo Ylipulli 101 metriä, Ari-Pekka Nikkola 98 metriä ja Toni Nieminen 112,5 metriä. Mainitakoon, että Nikkola ja Nieminen hyppäsivät hieman alemmalta lähtölavalta. Pisin karsintakierroksen hyppy oli Goldbergerin 119 metrinen. Ja näin Andreas Beck on edelleen kilpailun kärjessä 86,7 pistettä 105,5 metrin hypystä. Werner Schuster oli tämä hyppääjä. Hänellä oli vauhtia 93,3 kilometriä tunnissa. Hän pääsee 104,5 metriä. Schusterin pisteet 86,8 ja hän menee kärkeen. Franz Neuländer on seuraavana vuorossa. Tässä on tämä itävaltalaisten kansallinen ryhmä kärjessä, mutta sekin on jo erittäin kova. Suomalaisten hyppynumerot tähän väliin. 30 Anssi Nieminen, 41 Vesa Hakala, 51 Risto Laakkonen, 55 Raimo Ylipulli, 67 Ari-Pekka Nikkola ja viimeisenä numerolla 73 hyppää Toni Nieminen, joka tavoittelee mäkiviikon voittoa ja on myös maailmancupin johdossa. Neuländer saa 77,9 pistettä, menee kolmanneksi. Seuraavana sitten Alexander Pointner, 20-vuotias innsbruckilainen, 103 metriä karsinnassa. Pointner on voittanut joukkuemäen maailmanmestaruuden junioreiden MM-kisoissa. Pointner lentää myöskin tuollaiset reilut 100 metriä. Jos tuota mäkeä katsotte, niin kriittinen pistehän erottuu sinisen ja punaisen värin taitepisteessä. 104 metriä mittaa Pointnerin hyppyyn. Ja kolmanneksi pistein 84,6. Stefan Hörngacher on ollut tyyleineen aika tavalla sekaisin täällä mäkiviikolla. Hän oli viime kaudella erittäin hyvässä vedossa. On pyrkinyt uusiutumaan hyppääjänä, ottamaan tämän V-tyylin käyttöön, mutta ei kovin hyvin tuloksin. Eikä tälläkään kertaa hyppyyn tule pituutta. Alastulorinnetta kun katsotte, niin tuo sinisen yläpää on 90 metrin kohdalla, niin siitä saa jonkinlaisen kuvan näistä hyppyjen pituuksista. 94,5 metriä Hörngacher. Tänään suomalaistuomari Juhani Puijola on tuomari A ja hän antaa tästä 13,5. Yhteispisteitä tulee 65,8. Seuraavana sitten Heinz Kuttin, joka myös on muuttanut V-tyyliin. Toistaiseksi ei ole vielä kovin hyvin tällä tyylillä kilpailuissa onnistunut, mutta hyppäsi karsinassa täällä lupaavasti 109 metriä.
toista 100 metriä kantaa tämä kilpailuhyppykin, joka tulee hieman alemmalta lavalta. ...88,2 pistettä Kuttinille. Hän siirtyy tuolla pistemäärällä johtoon, mutta ei varmasti kovin kauaa keiku kärkipaikalla. Seuraava hyppääjä oli jo Mihail Jessin. Venäjää edustava hyppääjä 98,5 metriä. Pisteitä 78,9. Hän menee viidenneksi. Jan Koval, Puola, on seuraava hyppääjä. Lyhyeksi jää Jan Kovalin hyppy. Tästä välistä on pois muun muassa Jan Buglöv. Hän epäonnistui karstakierroksella täysin. Hänen hyppynsä on pahasti sekaisin. 95,5 metriä puolalaiselle hyppyyn mittaa. Ja pisteitä 69,7. Sitten ensimmäinen italialaishyppääjä Roberto Secon. Välistä on pois Horst Bulau, Kanada, joka putosi karsinnassa. Kaikki suomalaiset siis selviytyivät helposti karstakierrokselta jatkoon. Ja nyt tulee pitkähkö hyppy Roberto Seconilta. Hän pääsi jo karsinnassa 108 metriä. Nopeutta nokalla 92,8 kilometriä tunnissa. 107 metriä. Kärkipaikka Seconille pistein 92,8. Ivan Vujamo, Sveitsi, pääsi 103,5 karsinnassa. On 21-vuotias hyppääjä. Ei tällä mäkiviikolla vielä ole kovin kummoisesti menestynyt. Tällä kertaa 100 metrin tuntumaan myöskin Vujamo. 100,5 metriä tarkalleen ottaen. Sijoittuu 8. pistein 76,7. Vuorossa Andrei Verweikin, itsenäisten valtioiden kansainyhteisö, kun kärjessä Secon, toisena Kuttin, kolmantena Schuster. Näin Verweikin, joka Lahden MM-kisoissa 89 oli parhaimmillaan, oli 8. ja 5. Pääsee nyt 99 metriä. Ja pisteitä 74,69. Aika lattea toistaiseksi on ollut tämä varsinainen ensimmäinen kilpailukierros. Damjan Fras, Slovenia, seuraava hyppääjä. Junioreiden MM-mitali viime kaudelta hänelläkin. Hyppy ei koskaan lähtenyt niin kuin pitäisi. Hän myöhästyi ponnistuksessa ja näin hyppy jää verraten lyhyeksi. 95 metriä. Ja pisteitä 72,5. Ivo Perttile, Hannu Lepistön valmennettavia Italian maajoukkueesta. 99 metriä karsinnassa. Hänen maamiehensä Roberto Secon johtaa kilpailua. Ja johtaa tämän hypyn jälkeenkin.
98,5 metriä Perssilelle. Menee 9. pisteen 75,9. Ensimmäinen suomalaishyppäjä tulee siis numerolla 30. Hän on Anssi Nieminen, joka jälleen hyppäsi karsinnassa lupauksia antavasti 112 metriä. Vuorossa Zakari Sotirov, Bulgaria. Mäkiviikon yhteispisteissä nyt 67. Jälkipään miehiä pääsi nyt kuitenkin mukaan itse kilpailuun. Nuori hyppääjä vielä 18-vuotias. Mutta lyhyeksi jää Zakari Sotirovinkin hyppy. 98 metriä, pari metriä lyhyempi kuin karsinnassa, pisteitä 75,7. Brian Sanders pääsi karsinnassa 99,5 metriä. Hän edustaa Yhdysvaltoja. St. Paul Ski Club on hänen seuransa. Myöskään Sanders ei kovin usein ole karsinnassa tietään jatkoon selvittänyt. Tällä kertaa selvitti, mutta tuollainen lähes läpilasku tulee hänenkin hypystään. 100 metriin Brian Sanders ei tuolla hypyllään yllä. 95 metriä. 66,5 pistettä ja 14. Tuomarit näyttävät 13,5–14,5. Jirsi Raska on seuraava hyppääjä. Raska hyppäsi 105 metriä karsinnassa. Hänellä on myös ollut vaikeuksia täällä. Ei oikein ole tahtonut karsinnasta jatkoon selviytyä. Maailmanmestari isänsä jalanjäljille Jirsi kuitenkin on. Nuori hyppääjä vielä. Mutta 100 metriä tekee tiukkaa. – 95,5 metriä. 68,2 pistettä vain. Pisteet jäävät alhaisiksi, koska tuo K-piste on todella 120 metriä. Ja jos metrin sen alapuolelle jää, niin siitä jo vähennetään sitten 1,4 pistettä. Ja jos taas vastaavasti metrin yli K-pisteen hyppää, niin saa plussaa tuon 1,4 pistettä. Dionys Vodnev ilmassa, horjahdus alastulossa. Itsenäisten valtioiden yhteisöä edustaa Vodnevkin. 97,5 metriä. 100 metriä on ollut viime aikoina nyt tiukassa. 75 pistettä. Nicolas Jean-Prost, Ranska, hyppäsi hyvin karsinnassa 108 metriä. On 24-vuotias hyppääjä. Parhaimmillaan tällä mäkiviikolla sijoittunut 22. Garmishissa. Yhteispisteessä 34. Hänen jälkeensä tulee sitten Anssi Nieminen. Kauniissa asennossa Jean-Prost lentää ja sinne 100 metrin kieppeille. 92,5 kilometriä tunnissa hänellä oli vauhtia hyppyrin nokalla. 101,5 metriä. Pitkästä aikaa päästiin yli 100 metrin. 85,1 pistettä viidenneksi. Nyt sitten vuorossa Anssi Nieminen. Tuollainen samanlainen hyppy kuin karsintakierroksella 112 metriä, niin hyvä tulee. 24-vuotias, 171-senttinen jyväskyläläishyppääjä, Risto Pirttimäen valmentama. Tyypillisesti vinottaen Anssi sieltä tulee, mutta ei ole samanlainen hyppy kuin karsinnassa valitettavasti. Zweite 100 Meter, gewonnen durch die Seite für Anssi Nieminen. Startnummer 32, der nächste, Otto Westman aus Schweden. 100 metriä
79 pistettä vievät Anssin 7. tilalle. Tuomarit antoivat tasaisesti 15, niin on siellä 1.16,5. Ruotsalaisvärejä Magnus Westman. Hänelläkin on ollut suuria vaikeuksia päästä karsinnasta läpi itse kilpailuun, horjahtaa tuossa alastulossa. Ruotsalaisten kokonaispanos mäkiviikolla ei ole ollut kaksinen. 101 metriä, 80,9 pistettä, 7. Zbigniew Klimovski hyppäsi 105,5 metriä karsinnassa, on puolalaishyppääjä, kun tilanne kärjessä on se, että Roberto Secon johtaa edelleen, toisena Heinz Kuttin, kolmantena Werner Schuster, 4. Andreas Beck, Nikolai Jean-Prost on 5, Alexander Beutner 6, Westman 7 ja Nieminen 8. Myös Klimovski jää reilusti tuosta karsintakierroksen hypystään. Vain 96 metriä nyt. Pisteitä 68,9, 10. Korjaan 18 tietenkin. Markus Gehler, Sveitsi. Sveitsiläiset hän valmentautuvat tsekkoslovakialais-itävaltalaisin opein. Samek Hönl on heidän A-maajoukkueensa valmentajapari. Ja Rathmeier, Werner Rathmeierin vanhempi veli, on sitten vastaavasti juniorivalmentaja. 101,5 metriä Gehler. Tuomaritornista näytetään 14 ja 15, 77,1 pistettä, mikä merkitsee 11 tilaa. Vuorossa Ralf Gebstedt, 104,5 metriä karsinnassa. Oberhofista kotoisin oleva hyppääjä. Saksalaisten mäkiviikko on myös ollut vaikeuksia täynnä. Nyt Gebstedt kuitenkin tulee reilusti yli 100 metrin ja saattaa nyt kamppailla 3 parhaan joukkoon pääsystä. 104,5 metriä Gebstedt. 89,8 pistettä toiseksi. Tuomaritornista yksi tuomareista, saksalainen heltyy jopa 18 pisteeseen, kun itävaltalainen antaa 16,5. Sitten Magne Johansen, numero 38. Seuraava suomalainen, 41, on Vesa Hakala. Johansen on väläytellyt hyviä hyppyjä ja jälleen tuollainen kohtalaisen pitkä hyppy. Johansen pääsi karsinnassa 109,5 metriä. 103,5 metriä. 86,9 pistettä neljänneksi. Bäringe Telberi. Telberin veljeksistä vanhempi. On kokonaispisteissä nyt mäkiviikolla 45. Eikä Bäringe Telberi tälläkään hypyllään kovin vakuuta sinne 100 metrin pintaan. Hän kyllä pääsee. 100,5 metriä. 79,2 pistettä ja 10 tilaa. Tuomas Radka, Tsekkoslovakia ja sen jälkeen sitten Vesa Hakala, Suomi ja Harja Valta. Sukset levällään, tulee sieltä raskas, ei ollut varsinaisesti tuollainen puhdasoppinen V-asento, vaan hyvin leveä suksiasento. Tasan 100 metriä. – 76,5 pistettä 16. Nyt Vesa Hakala, joka pääsi 107,5 metriä karsinnassa.
Jos hän tuon hypyn uusii, hän saattaa hätytellä Roberto Seconin kärkipaikkaa. Hakalan valmentaja on Mikko Virmavirta. Vesa on hieman etsinyt hyppyä täällä. Nyt leijaa hyvin ja pitkä hyppy. Todella hyvä hyppy. Vesa Hakala onnistui tällä kertaa. ...108 metriä tuottaa hänelle 96,7 pistettä kärkeen. Tuomarit näyttävät hyviä pisteitä 17,5 18,5. Enimmät pisteet antaa saksalaistuomari. Ivan Lunardi, Italia. Pienoinen horjahdus loppuliuun aikana. Ei kovin suuriin hurraahuutoihin oikeuttava hyppy, 102 metriä. Viidestätoista puolesta 17 tuottavat 82,3 pistettä 10 tilaa. Sitten Mark Nölke. Saksa hypännyt tällä mäkiviikolla kohtalaisen mukavasti aina silloin tällöin. Nytkin karsinnassa 109,5. Erittäin leveä V-asento ja pitkälle leijaa Mark Nölke. Nuori saksalainen siirtyy nyt vuorostaan kilpailussa kärkeen. ...110,5 metriä peräti. Siinä näette tämän videomittauslaitteen, jolla tarkasti saadaan hypypituus selville. 98,7 pistettä kärkipaikka Nölkelle. 17-18 ovat tuomareiden arviot, kun vuorossa sitten jo Tomas Goder, Tšekkoslovakia, junioreiden MM2 viime talvelta. Ja myös Goder tulee todella pitkälle. Nyt lähestyttiin jo K-pistettä. Thomas Goder kerää 116,5 metrin hypystään pisteitä 105,6 ja ylivoimaiseen johtoon. 16,5-17 antavat tuomarit Samo Gostisa vuorossa. Ja pitkälle leijaa slovenialaishyppääjäkin. Nyt ovat hyppyjen pituudet alkaneet, sanoisinpa jopa huolestuttavasti, kasvaa. 109,5 metriä. Nopeutta nokalla oli 92,4. Ja Gostisan pisteet 98,3. Gostisa menee kolmanneksi. Norjan Rune Olinik seuraavana, kun tilanne on nyt Thomas Goder selvässä johdossa. Mark Nölke toisena, Samo Gostisa kolmantena, Vesa Hakala neljäntenä ja Anssi Nieminen on 16. Norjalaiset lähtevät joukolla täältä kotiin ja kuulemma he aloittavat harjoitukset siellä tarkoituksena, että kaikki hyppäjät hyppäisivät olympialaisiin mennessä V-tyylillä. Saa nähdä onnistuuko. 103,5 metriä. 88,9 pistettä 7. Christoph Dufner. Saksa on ollut pettymysmäkiviikolla. Hän on nyt 26. paras sijoituksensa Innsbruckin 20. tila.
Tällä kertaa tulee kuitenkin pitkälle. Reilu tasajalka alas tuo kyllä päättää tuon hypyn, mutta se on pitkä hyppy. Hyvin lähellä K-pistettä aletaan olla. 116,5 metriä hänellekin sama pituus kuin Koderilla. 16,5-17 pisteitä 105,6 eli täsmälleen samat yhteispisteet kuin Thomas Koderilla. Näin Dufner ja Koder johtavat yhdessä kilpailua, kun vuorossa on Andreas Scherer, joka hyppäsi karsinnassa erittäin hyvin 109,5 metriä. Risto Laakkonen on seuraava suomalainen, hänen numeronsa 51. Tässä on 3 hyppääjää vielä ennen häntä. Scherer ei pysty uusimaan karsintakierroksen hyppyään. Sata metriä ja pisteitä 80,5 17. Seuraavana Didier Mollard. Ranska. Didier Mollard pääsi karsinnassa 102,5 metriä. Jos Innsbruckin mäessä tuo hyppyrin keula oli hyvin nopea, niin tässä taas puolestaan se on hidas. Merkitsee sitä, että siinä pitää aika paljon hyppää ja malttaa odottaa ponnistusvaihetta. Mollard 98 metriä, 75,7 pistettä. Heikko Hunger oli karsinnan parhaita, 112 metriä. Hunger oli todella tyytyväinen tuohon hyppyynsä. Hän on mäkiviikolla 16 3 kilpailun jälkeen. Ja mukavasti hän leijaa tässä varsinaisessa kilpailuhypyssäänkin, vaikka jää selvästi kyllä karsintakierroksen pituudesta. Täällä aurinko alkaa paistaa pilviverhon takaa. Eilinen päivä oli hyvinkin pilvinen. 107 metriä nyt Heikko Hungerin hypyssä mittaa. Ja pisteitä 93,36. Risto Laakkonen. Riston itseluottamus on ollut hieman kateissa sen jälkeen, kun hän toisessa osakilpailussa karsiutui jatkosta. Mäkiviikko alkoi hänellä hyvin. Nyt kuitenkin sellainen kohtalainen hyppy. Das also war jetzt Risto Laakkonen aus Finnland mit 107,5 Meter, 107,5 meters. Achter war noch in Oberstdorf, dann in Garmisch, disqualifiziert am Dienstag, Freitag, Risto Laakkonen 107,5 metriä, pisteitä 96,5. Hän menee 6. Espen Bredesen Norjasta vuorossa. Tilanne Koder, Dufner johtavat. Nölkke 3, Kostisa 4, Hakala 5, Laakkonen 6. Sata 7,5 metriä myöskin Bredesen. 94,5 pistettä. Häviää 2 pistettä Laakkoselle, menee 7. Dieter Thoma. 104,5 metriä karsinnassa, paha horjahdus alastulossa, hyvin lähellä kaatumista. Thomahan on mäkiviikolla mahdollisuutensa jo pilannut kaatumiseen edellisessä kilpailussa. Tyylikäs hyppääjähän Thomakin on. Ei huippupituuteen tämä hänen liitonsa kanna.
107,5 jo kolmas hyppäjä peräkkäin. Seuraava hyppäjä on sitten Suomen Raimo Ylipulli siellä jo valmiina. 95 pistettä Toomalle. Sijaluku 7 tällä hetkellä. Hänkin jää Laakkosen taakse. Raimo Ylipulli karsinnassa 101 metriä. Ei aivan täysin onnistunut hyppy silloin. Raimo pystyy paljon parempaan. Tyypillisesti vinottaen sieltä tullaan, mutta lyhyeksi jää Raimo Ylipullin hyppy. Ylipulli 101,5 metriä, 82,6 pistettä, 19. Vuorossa Martin Truns, Sveitsi. Oli hyvä karsinnassa, 108 metriä. Tällä kertaa Truns ei pääse niin pitkälle. Hänen jälkeensä on tulossa Andreas Goldberger, karsinnan pisimmän hypyn väläyttänyt 119 metriä. 102 metriin Truns. Pisteitä 81,3, sijaluku 21, kun täällä Mäkimontussa itävaltalaisyleisö riehaantuu. 19-vuotias Andreas Goldberger. Hän tuli mukaan Innsbruckin kisaan, oli heti kakkonen ja nyt yleisö vaatii häneltä samanlaista hyppyä kuin karsinnassa, 119 metriä tuolloin. Kyllä, pitkää tulee jälleen. Goldberger ei aivan 119 metriä. Nyt 110,5 metriä. Menee kolmanneksi, 100,2 pistettä. Thomas Koder ja Christoph Dufner johtavat edelleen yhdessä kilpailua, sitten Goldberger kolmantena, Nölke neljäntenä, Gostisa viidentenä, Hakala kuudentena ja Laakkonen seitsemäntenä. Øyvind Berg, Norja. Ja pitkähkö hyppy myöskin tässä. Øyvind Berg pääsi karsinnassa hyvin, 113,5 metriä oli yksi karsinnan parhaita. Niin pitkälle hän ei tällä kilpailuhypyllään yllä. 108,5 metriä. ...96,4 pistettä, 8. Tuomarit antavat 16,5-18, suomalaistuomari 16,5 ja itävaltalaistuomari 18. Mikael Martinsson. Kova karsinnassa, peräti 116,5 metriä. Ja hyvin hän tulee tällä varsinaisella kilpailuhypylläänkin. Erittäin hyvä hyppy. Martinsson on saamassa juonesta kiinni. ...111 metriä Martinsson. Menee kolmanneksi, 101,9 pistettä. Seuraavana sitten nuori, 17-vuotias junioreiden maailmanmestari Martin Höllvart. Itävalta, hän on mäkiviikolla viidentenä. Hyppäsi karsinnassa 113,5 metriä. Goder, Dufner kärkiparina, Martinsson kolmantena, Goldberger neljäntenä, Hakala 7, Laakkonen 8.
Hölvart. Pitkä hyppy jälleen. Mutta kyllä Martin Hölvart on pitkien hyppyjen mies. ...115,5 metriä, pisteitä 108,7 ykköseksi. Sylvain Freiholz, Sveitsi, on seuraavana. Hölvartin tyylikkyyttä arvostettiin, hän ohitti Koderin ja Dufnerin. Freiholzin hyppy näytti menevän pipariksi jo alkulennon aikana, mutta yllättävän pitkälle hän kuitenkin tulee. – 106 metriä. Näytti todella, että hyppy ei kantaisi kovinkaan pitkälle. Seuraava suomalainen on numero 67, Ari-Pekka Nikkola. 87,9 pistettä, sijaluku 18. Staffan Telberg on yhteispisteessä täällä nyt 22. Tuollainen loistokkuus näistä Staffanin hypyistä on nyt tällä mäkiviikolla puuttunut. Nytkin menee 104,5 metriä. 90,3 pistettä 15. 17,18 antavat tuomarit. Nuori tsekkoslovakialainen Jaroslav Sakala vuorossa. Sakala on hypännyt välillä mäkiviikolla erittäin hyvin. Samaan kilpailuun ei kuitenkaan ole tahtonut löytyä kahta yhtä hyvää hyppyä. Mukavasti Sakala tälläkin kertaa tulee. Hän on erittäin tyylikäs hyppääjä ja hyppää vielä tällä perinteisellä tavalla. – 108,5 metriä. 96,9 pistettä. Hän on 8. Seuraavana sitten maailmanmestari Franzi Petek. Pääsi karsinassa vain 92 metriä. Suomalaiset nyt Hakala 9, Laakkonen 10. Petek tulee pitkään. Hän parantaa todella raakasti tuosta karstakierroksen hypystään. Petekille 105 pistettä, menee 4. ja pudottaa suomalaisia pykälän alaspäin. Werner Hein epäonnistui karsintakierroksella, nyt tuntuu menevän paremmin, ei kuitenkaan ollenkaan niin hyvin kuin olemme tottuneet Haimilta näkemään. Paha horjahdus vielä alastulovaiheessa. 104 metriä. Se ei riitä tässä kilpailussa nostamaan Haimia kovinkaan ylös. 90,6 pistettä 17. Jim Holland ja sitten Ari-Pekka Nikkola. Holland pääsi karsintakierroksella 95,5 metriä,
mutta hän oli niitä hyppäjiä, jotka hyppäsivät sitten jo lavaa alempaa. Holland on mäkiviikon yhteispisteissä 8. Aivan huippupituuteen tällä ensimmäisellä kierroksella Jim Holland ei yllä. Ei hätyyttele kärkeä. 107,5 metriä. Pisteitä 92,5, 17. Nyt sitten Ari-Pekka Nikkola, 98 metriä karsintakierroksella, oli eilen harjoituksissa hyvin varma. Ari-Pekka pystyy parantamaan hyvin mäkiviikon sijoitustaan. Erot ovat hänen edellään oleviin hyppäjiin todella pieniä. Onnistumalla täällä hän nostaa komeasti sijoitustaan ylöspäin. Ei kuitenkaan pituutta aivan tarpeeksi, jotta Ari-Pekkakaan kärkitiloja hätyttelisi. Ari-Pekalle pisteitä 98,1, hän on 9, kun vuoroon tulee Andreas Felder ja hän sytyttää täällä yleisön. Garmisch-Partenkirchenin uuden vuoden kilpailun voittaja Andreas Felder, maailmancupin voittaja viime vuonna ja hän janoaa olympiamitalia tällä kaudella. Sen takia hän on muuttanut tähän B-tyyliinkin. Pitkähkö hyppy, ei kuitenkaan huippupituuksia. Hölvart säilyttää asemansa kärjessä. 109,5 metriä. Menee 11, 96,8 pistettä. Seitsemäntoista ja 18 tuomarit siitä hypystä antavat. Aika tasainen arvio tällä kertaa. Vuorossa Ernst Vettori. Mäkiviikolla 25. Sen takia, että häneltä puuttuu yksi hyppy. Hänellä on laskettu vain 5 hyppyä. Hän toheloi yhden kilpailun nappaamalla joukkuetoverinsa Haimin suksen torniin. Sitä ei ehditty vaihtaa ja näin Vettorilta jäi yksi hyppy hyppäämättä. Oli karsinnassa tosi vaatimaton, vain 90 metriä. Vettori on loistava hyppääjä, jolla kuitenkin on ollut suurkilpailuissa vaikeuksia saada 2 ehjää hyppyä peräkkäin. Ja lyhyeksi jää, toivottoman lyhyeksi Ernst Vettorin hyppy nytkin. Vain 99 metriä ja pisteitäkin 81,6 on 33. Se on siinä ja siinä. Pääseekö Vettori? Todennäköisesti ei pääse edes toiselle kierrokselle, nimittäin siellä on vielä 4 kovaa hyppääjää tulossa. Heistä ensimmäisenä Stefan Zünd, Sveitsi. Sitten František Jež ja sitten mäkiviikon voittoa tavoitteleva parivaljakko Werner Rathmeier, Toni Nieminen. Stefan Zünd pääsi karsinnassa 103 metriä. Pitää maailmancupissa 4. tilaa hallussaan. Mäkiviikolla on 6. Zünd leijaa lähelle 110 metriä.
Tasan 110 metriä. Was gibt das für eine Note? Note 98,5. 98,5 pistettä 8. Hölvart edelleen kärjettä, 108,7 pistettä. Sitten Koder, Dubner, Petek, Martinsson, Goldberger seuraavina. Nikkola on nyt 10. Werner, Rathmeier, Toni Nieminen kamppailevat mäkiviiton voitosta. František Jež, seuraava hyppääjä, ei siitä enää kamppaile. Hän on mäkiviikolla 4. tehnyt ehjän sarjan, ollut 5., 7. ja 7. Tuollaista vinottaessa asennossa Jeskin tulee ja Jes tulee nyt pitkään. Hän hyppäsi jo karsinnassa 108,5 ja nyt mielestäni yli 110 metriä. – 110,5 metriä, Jes. 100,7 pistettä, 6. Tuomaristo tekee tasaista työtä. Tyylikäshän Jesin hyppy on. Komea alastulokin. Mutta seuraavana sitten Werner Rathmeier. Numero 72. 19-vuotias itävaltalaishyppääjä. Ainoa, joka voi uhata Toni Niemisen voittoa mäkiviikolla. Yksinomaan hänen hypyistään se ei ole kiinni. Tonin pitäisi epäonnistua pahasti, jotta Werner pystyisi tuon halutun mäkiviikon voiton itselleen hyppäämään. Ja Wernerin itsensä tulee onnistua aivan täydellisesti. Karsinnassa Rathmeier pääsi 110 metriä. Kohtalaisen pitkä hyppy, mutta ei huippupitkä. Rathmeier ei mielestäni tällä hypyllä mene tämän kilpailun kärkeen. Hölvart säilyy siellä. 108,5 metriä vain. Siinä Rathmeier taisi edellisellä hypyllä hypätä nyt kyllä Toni Niemiselle jo mäkiviikon voiton. Nimittäin hän menee vasta 18 pistettä, 94,9. Jos Toni nyt edes saa vähän epäonnistuakin, tai aika paljon itse asiassa, niin silti hän tällä hypyllä nyt vuoren varmasti jo varmistaa mäkiviikon voiton. Hän on ollut tässä mäessä erittäin varma. Sieltä nuori lahtelainen tulee hienossa asennossa ja tulee pitkään. Toni Nieminen varmistelee mäkiviikon voittoaan. Hän on ollut täällä kyllä suvereeni, ylivoimainen. On ollut 1, 2, 1 ja jälleen tosi upea konkaisu. Peräti 118 metriä ja Toni Nieminen siirtyy kilpailun kärkeen. Kauniin alastulon sinne Toni tekee vielä lopuksi ja näin hän käytännössä aivan nyt jo vuoren varmasti varmistaa mäkiviikon voiton itselleen. Toni Nieminen 18,5, 18, 17,5, 18, 18,5 antavat tuomarit hänelle pisteitä ja näin tilanne ensimmäisen kierroksen jälkeen tässä Bischofshoofenin kilpailussa on se, että kärjessä
kukas muu kuin Toni Nieminen, Suomi, 118 metriä hypyllä pituutta ja pisteitä 111,7. Toinen nuorukainen, 17-vuotias Martin Höllvart, Itävalta, toisena 108,7. Sitten Tšekkoslovakian Koder, Saksan Dufner jakavat kolmannen tilan. Slovenia, maailmanmestari Franci Petek on viidentenä, Mikael Martinsson kuudentena. Myös Jesch ja Goldberger pääsevät yli 100 pisteen, sitten seuraavat eivät enää pääse. Ari-Pekka Nikkola löytyy 12 tilalta. Vesa Hakala on 15. Risto Laakkonen 16. Ja Rathmeier on pudonnut peräti 19. Werner Rathmeierin liigayrittäminen ilmeisesti kostautui tuossa hypyssä. Sitten etsimme täältä koneelta muita suomalaisia. Raimo Ylipulli löytyy sieltä 35, eli Raimo olisi sitten viimeinen suomalainen, joka jatkoon menee. Anssi Nieminen on 42. ja hän ei pääse enää toiselle kierrokselle hyppäämään. Kun tuota 10 parhaan joukkoa katselee, niin siinä on tällä kertaa aika mukavasti eri kansallisuuksia. Suomi, Itävalta, Tšekkoslovakia, Saksa, Slovenia, Ruotsi, taas Tšekkoslovakia, Itävalta, Saksa ja Sveitsi. Mutta mikä maa ei ole saanut enempää kuin 2 hyppääjää korkeintaan 10 joukkoon, eli hyvin tasainen tuo tilanne on. Näin me palaamme asiaan täältä Bischofshofenista sitten, kun toinen hyppykierros on alkamassa. Sillä välillä studioon. Dann wird man in der Ramsau eine neue Normalschanze bauen, ein richtiges Sprungstadion. Das Springen auf der Kurzschanze aber wird sicher, wenn es zu dieser Weltmeisterschaft kommt, hier in Bischofshofen auf dieser neuen modernen Anlage ausgetragen werden. Insofern also schon fast so etwas, auch hier eine Generalprobe für diese möglichen Nordiken. Werner Schuster, Itävallan hyppäjiä hänkin, aina silloin tällöin väläytellyt. Pari vuotta sitten oli kohtalaisen hyväkin hyppääjä, ollut hieman kadoksissa tässä parin vuoden ajan. Hänkin levittää suksiaan lähes V-asentoon. Lentää vain 96 metriä. Ja saa yhteispisteitä 158,7. Magne Johansen Norja vuorossa. Täällä Bischofshofenissahan Tuomo Ylipulli on voittanut sen kisan, joka jäi yhden kierroksen kilpailuksi. Vaikka toista kierrostakin hypättiin melkein loppuun asti, silloin vain tuli lunta niin rajusti tai tuollaista räntää, että luisto-ominaisuudet mäestä katosivat tyystin ja juuri näiden parhaiden hyppäjien hypyt jäivät todella lyhyiksi. Näin toinen kierros mitätöitiin ja Tuomo Ylipullista tuli voittaja yhden kierroksen perusteella. Yhteispisteitä 149 Magne Johansenille, tuosta vain 91,5 metrin hypystä. Sylvain Freiholz. Freiholzilla vaikeuksia ja hän kaatuu. Kuten oli puhetta nykymäkihypyssä, tämä on aika harvinaista. Mies nousee heti pystyyn
mitään vakavampaa siinä ei sattunut. Seuraavana hyppyvuorossa Itävallan Heinz Kuttin. Kuttin, joka itse täkäläisten lehtien mukaan odotti juuri tästä kilpailusta erittäin paljon. Hän olikin eilen harjoituksissa ja tänään karsinnassa hyvä, mutta kilpailuhyppy jäi vaatimattomaksi 105,5 metriä. Nyt tulee reippaasti pitemmälle. Kuttin osoittaa, että kyllä hän osaa hypätä, kun se hetki tulee. Hän hyppäsi 109 metriä. Se on kierroksen toiseksi pisin hyppy ylipullin hypyn jälkeen. Ja menee ykköseksi 180,8 pistettä. Norjan Rune Olinik, italimies Valdi Tiemestä hänkin. Olinik oli ensimmäisen kierroksen jälkeen 27. Tässä menee vielä hyvä tovi ennen kuin seuraavat suomalaiset tulevat. 101 metriä. Ja yhteispisteitä 173,8. Neljänneksi. Jepstedt vuorossa. Jepstedt aina silloin tällöin pystyy pitkiin hyppyihin. Hyvin hallittu ilmalento, mutta ei kuitenkaan aivan huippupituus. Ensimmäisellään 104,5 metriä, nyt 101 metriä. Yhteispisteet 173,2 viidenneksi. Vuorossa Werner Heim ja tilanne nyt. Heinz Kuttin johtaa 180,8, Raimo Ylipulli toisena 180,2, Nicolas Jean Prost kolmantena 175,7 pistettä. Werner Heim, jonka henkilökohtaisesti parhaat saavutukset menevät juniorivuosille. Sieltä on muun muassa junioreiden maailman mestaruus vuodelta 1985 saavutuksena. Hänkin joutuu hetken aikaa siellä odottamaan lähtölupaa. Nyt se tulee ja näin Werner Heim liikkeellä. Hän oli 25. ensimmäisen kierroksen jälkeen. Ei pysty suuresti parantamaan asemiaan. Ensimmäisen kierroksen 104 metriä. Ei saanut vastaavaa hyppyä seurakseen toiselta kierrokselta, nyt 102 metriä. Ja yhteispisteet 178,9 kolmanneksi. Staffan Telberi. Ruotsin maajoukkuetta hän valmentaa norjalainen Trond Jørgen Pedersen. Ruotsalaishyppäjät lähtivät tähän kauteen erittäin suurin toivein.
pieni horjahdus alastulossa. Se jokin puuttuu myöskin Staffanin hypyistä tällä hetkellä. 102,5 metriä. ...177,8 pistettä. Jim Holland. Parhaimmillaan myös hän hyppää pitkään. Tietysti ongelmaksi muodostuu näissä kilpailuissa, kun Toni Nieminen, Martin Höllvart, Werner Rathmeier hyppäävät todella pitkiä hyppyjä alhaisillakin vauhdeilla, niin lähtölava joudutaan siirtämään turvallisuuden vuoksi sen verran alas, että sitten muilla hyppäillä alkaakin olla vaikeuksia. Holland onnistui kuitenkin kohtuullisesti 106 metriä ja tuo taitaa viedä Hollandin kilpailussa kärkeen niin kuin viekin yhteispisteen 183,4. Holland Kuttin ylipulli tällä hetkellä 3 parasta. Roberto Secon. Hän oli 22. ensimmäisen kierroksen jälkeen ja Seconin hyppy epäonnistuu aivan täydellisesti. Tuosta hyppyripöydältä ponnistuksen virheeksihän tämä varmasti on luettavissa. Vain 89,5 metriä. 134,9 pistettä. Tästä hypystä tuomarit muuten antavat 11-13 tyylipistettä. Heikko Hunger. Täällä karsintakierroksella erinomaisesti onnistunut saksalaishyppääjä, joka ei kuitenkaan pystynyt sitten itse kilpailussa varsinaiseen samanlaiseen suoritukseen. Ensimmäisellä kierroksella 107 metriä ja nyt aika lähelle samaa. Puolitoista metriä pidempi, 108,5 metriä. Heikko Hunger siirtyy kilpailun kärkeen. 190,7 ovat hänen kokonaispisteensä. Tuomaritornista näytetään 17,5, 17,5, 18, 18 ja 18. Puolen pisteen sisällä kaikki tuomarit, erittäin tasainen esitys. Espen Bredesen. Myöskin Espen yrittää ahnehtia metrejä, mutta myöhästyy ponnistuksessa. Hyppy jää kovin lyhyeksi. Vain 94,5 metriä. Seuraava kilpailija on sitten mielenkiintoinen. Hän on Werner Rathmeier, joka kilvoitteli Mäkiviikon voitosta Toni Niemisen kanssa, mutta menetti mahdollisuutensa lopullisesti ensimmäisellä kierroksella. Nyt toinen yritys. Rathmeier ei ole pitänyt tapanaan epäonnistua 2 hypyssä peräkkäin. Nyt on odotettavissa pitkä hyppy. Ja hyvänäköisessä asennossa Rathmeier tulee ja tällä kertaa onnistuu. Rathmeier siirtyy selvästi kilpailun kärkeen. Se oli tämän toisen kierroksen toistaiseksi pisin hyppy. Dieter Tooma vuorossa. Rathmeier sai yhteispisteitä 199,6 ja meni sillä kärkeen.
hyvässä asennossa lentää Dieter Tooma, kohtalaisen pitkä hyppy myös Toomalta. Toomahan on täällä tuskailut kovasti näiden tyylikysymysten parissa. Välillä tuntuu, kun hänen haastattelujaan kuuntelee ja lukee, että mies on kovasti menettänyt uskoaan. 108 metriä menee toiseksi, 192,7 pistettä. Öyvind Berg ja sen jälkeen 2 suomalaishyppääjää. Ylipulli on nyt pudonnut 6. Rathmeier, Tooma, Hunger, Holland, Kuttin ovat hänen edellään. Ja menee myöskin Öyvind Berg, sillä Berg hyppää hyvän hypyn tällä toisella kierroksella. ...111 metriä. ...196,8 pistettä toiseksi. Sinne 110 metrin tietäminen olisi myöskin Risto Laakkosen nyt yllättävä, mikäli hän kilpailun tässä vaiheessa kärkipaikoista taistelisi. Mutta ei. Kovin vaisu esitys oli tämä toinen hyppy. Riston asiat eivät tällä hetkellä ole tässä mäkihypyssä aivan kohdallaan. 102,5 metriä. ...182,5 pistettä, sijaluku 6. Tuomarit antavat 16, 17,5. Kun vuorossa sitten Vesa Hakala, jos hän pystyy nyt jälleen tuohon ensimmäisen kierroksen pituuteen mieluummin hieman pari metriä siihen lisää, niin hän kamppailee tiukasti kärkipaikoista. Mutta ei Hakalakaan saa tähän toiseen hyppyynsä sellaista näyttävyyttä kuin pitäisi. Yhteispisteet 187,5, 5. sija Vesa Hakalalla tässä vaiheessa. Hän sai tuomarilta 17-18 pistettä. Vuorossa Andreas Felder, hänen jälkeensä Jaroslav Sakala ja sitten Ari-Pekka Nikkola. Felder oli 14. ensimmäisen kierroksen jälkeen. Rathmeier edelleen johdossa ennen Bergia, Toomaa, Hungeria, Hakalaa, Hollandia ja Laakkosta. Kansa innostaa raivokkaasti Andy Felderiä, joka onnistuu. Andy Felder venyttää pitkän hypyn ja siirtyy kilpailun kärkeen. 112 metriä, nyt varmasti myöskin 200 pistettä rikkoutuu yhteispisteistä. Sen verran täytyy ottaa puheitaan takaisin. Ei mennyt johtoon vielä, meni toiseksi. Rathmeier säilyttää niukasti kärkiasemansa. Vuorossa Jaroslav Sakala, Tšekkoslovakia. Sitten Ari-Pekka Nikkola.
Sakalakin onnistuu tällä kertaa hyvin lähelle 110 metriä. Säilyttänee paikkansa maailmancupin pistemiesten joukossa 108 metriä. 97,2 pistettä, komeasti neljänneksi. Ari-Pekka Nikkola. Loistavat mahdollisuudet hänelläkin yltää maailmancupin pisteelle tässä kilpailussa. Tuollainen 110 metrin hyppy vie hänet jo aika korkealle. Sieltä Ari-Pekka tulee tyypillisesti hienossa asennossa ja nyt tulee myöskin pitkälle. Se oli hyvä hyppy. Erittäin hyvään suuntaan. Hän menee selvään johtoon. 205,3 pistettä. Ensimmäinen yli 200 pisteen päässyt hyppääjä. Samo Gostisa, Slovenia. Samo Gostisa oli ensimmäisen kierroksen jälkeen 11. Ja myös hän onnistuu tällä toisella hypyllään pääsemään pitkälle. Roikotti hyppyä ja yli 110 metriä. Siinä oli tuloksena 110,5 metriä. Menee neljänneksi yhteispisteen 197,5. Stefan Synd odottamassa vuoroaan. Synd epäonnistui Innsbruckin kilpailussa. On nyt jälleen etsimässä itseään ja venyttää hyvän hypyn hänkin. Kyllä kun päästään näiden huippumiesten ryhmään, pituudet alkavat kasvaa. 111 metriä. .17 18 antoivat tuomarit. Kolmanneksi Synd pisteen 199,4. Vuorossa Mark Nölke, Saksa, pitkien hyppyjen mies. Onnistuessaan ja pitkälle hän oli tulossa, mutta niin vaan käy, että ei aivan tuonne 110 metrin pituuksiin tällä kertaa päästä. Se näytti paljon komeammalta, tuo hyppy näytti, että se olisi tulossa todella pitkälle, mutta yhtäkkiä vain lento loppui tuonne 107 metriin ja näin Mark Nölke hieman putoaa. Menee yhdeksänneksi 192,5 pistettä. Seuraavana nuori Andreas Goldberger, Itävalta. Innsbruckin kilpailun kakkonen, kun tilanne nyt se, että Nikkola edelleen selvässä johdossa, sitten Rathmeier, Synd, Felder, Gostisa, Berg. Suomalaisista Hakala nyt 11, Laakkonen 13, Ylipulli 15. Yleisömyrskyn keskellä Goldberger lentää pitkälle. Jälleen sinne 110 metrin tietämiin. 110,5 metriä, eli aivan saman mittainen hyppy kuin ensimmäisellä kierroksella.
201,4 yhteispisteet toiseksi. No. Seitsemästätoista puolesta 18 puoleen tuomareiden haitari ja toiseksi Andreas Goldberger, Itävalta. Hänen jälkeensä František Jež. Myös Goldberger teki kauniin alastulon hyppyynsä itävaltalaiseen tapaan. František Jež. Hän oli ensimmäisen kierroksen jälkeen 7. Perinteisellä tyylillä tullaan sieltä ja tullaan pitkälle. Jälleen 110 metrin hyppy tähän kilpailuun. Kuusi hyppääjää jäljellä. Heistä ensimmäisenä tulee alas Mikael Martinsson ja se merkitsee sitä, kun Nikkola edelleen johtaa, että Nikkola on vähintään 7. tässä kilpailussa. Nousee komeasti tällä toisella kierroksella ylöspäin tulostaulukossa. Mikael Martinsson. Ensimmäisellä kierroksella hän onnistui hyvin, 111 metriä. Ja kohtalainen hyppy tällä toisellakin kierroksella, tosin ei aivan niin pitkä kuin ensimmäisen kierroksen hyppy. Martinsson pudonnee hieman tulostaulukossa alaspäin, 109 metriä. Yhteispisteet tasan 200 neljänneksi. Tuo kuvasarja esitteli ponnistusvaiheen etenemistä. Siinä näette tuomaripisteet. 2 pistettä on haitari ääripäissä, Suomen Juhani Puijola ja Itävallan toinen tuomareista. Vuorossa Franci Petek, Slovenia. Maailmanmestari Petek on löytämässä sopivasti kuntonsa olympialaisten alla, kun vaan Slovenian joukkueen nyt edustusoikeuden sinne saa. Kauniissa asennossa Petek lentää jälleen pitkälle. Hän näyttää, että kyllä klassisella tyylilläkin voidaan hypätä pitkään. Petekille näytetään myös huippupisteitä 19,5 ja tämä merkitsee sitä, että yhteispisteet ovat 213,6. Petek johtoon, Nikkola toisena, Jež 3, Goldberger 4, Martinsson 5, Rathmeier 6. 4 hyppääjää jäljellä. Heistä ensimmäisenä Christoph Dufner, Saksa. Dufner jämähtää tasajalka alastulon, hyppää kuitenkin yli 110 metriä, reilustikin.
Dufner kilpailussa 5. Vuorossa ensimmäisen kierroksen pienoinen yllättäjä Thomas Goder, junioreiden MM-mitalisti viime kaudelta. Tsekkoslovakialaishyppäjä hänkin. Goder ei pääse tällä toisella kierroksella sellaiseen vauhtiin kuin hän pääsi ensimmäisellä kierroksella. Hän putoaa reilusti tuloslistassa alaspäin. – 103,5 metriä vain mittaa hypyllä. 193 pistettä 13. Kamppailu tämän Bischofshoffenin kilpailun voitosta voi alkaa. Voiton tavoittelijoina lähinnä Martin Höllwarth ja Toni Nieminen. Ensimmäisenä tulossa alas Martin Höllwarth, Itävalta. Kotiyleisö kannustaa huutamalla vimmatusti ja Höllwarth tekee nappi alastulon ja lentää pitkälle. Hän menee kilpailussa kärkeen. Nyt ollaan kyllä kriittisen pisteen vaiheilla. Sehän on 120 metriä tässä mäessä ja joukkuetoverit onnittelevat häntä lämpimästi. 118 metriä. Martin Höllwarth räväyttää todella hurjan hypyn. Bischofshoffenin mäkikilpailu ratkeaa. Mäkiviikko on ratkennut jo ensimmäisellä kierroksella, mutta nyt Toni Nieminen kovan paikan edessä. Ottaako hän kolmannen voittonsa tällä mäkiviikolla? Se vaatisi todella tuollaisen 117 metrin, 118 metrin hypyn. Toni tulee loistavassa asennossa ja lentää hirvittävän pitkälle. Toni Nieminen ei jättänyt mitään arvailujen varaan. Hän räväyttää todella pitkän hypyn. Tuon täytyy olla jo se 120 metriä. Uskomaton venymiskyky tällä nuorukaisella. 122 metriä. Hän voittaa täällä Bischofshoffenissa. Hän ottaa mäkiviikolla 3 voittoa. On kerran toinen. Hän on suomalaisten mäkiviikon voittajien tradition jatkaja. Toni Nieminen on osoittanut jälleen olevansa hurja kilpailija huolimatta 16 vuoden iästään. Mäkimonttuun syntyy täysi hulina. Siellä on asiankulmatonta väkeä vaikka kuinka paljon jo nyt tässä vaiheessa. Jääkö tuossa hypyssä hirvittävän paljon toivomisen varaa? Tyylipisteet ovat kuitenkin, Veikko, aika alhaiset. Tyylipisteet tästä Tonin hypystä 17, 17, 17,5, 17 ja 16,5. Siihen sisältyy tietysti tuo V-tyylistä pienoinen vähennys ja sitten tuosta tasajalka-alastulosta. Mutta yhteispisteet 225,5 ja aivan ylivoimainen voitto tässä kilpailussa. Hast du deine Brille? Ja, gar nichts. Aber Helmen, gar nichts. Er hat den Österreichern, die ja mannschaftlich so stark sind, die Stirn gebogen.
Tässä Bischofinin tulokset. Toni Nieminen jälleen voittajana. Mihinkä hän tällä kaudella vielä ehtiikään? 16-vuotias suomalainen, 225,5 pistettä. Ja mikä kaikkein ilahduttavinta, Ari-Pekka Nikkola ottaa kilpailussa 4. tilan. Hän on myöskin nousemassa siihen vireeseen, missä me olemme Ari-Pekan tottuneet näkemään. Olympialaisiin on vielä runsaasti aikaa. Siellä Toni Nieminen nyt juhlii Bischofinin voittajana, mäkiviikon voittajana ja suomalaistraditioiden jatkajana. Siinä sitten sijoja eteenpäin. Toni Nieminen, joka jatkaa mäkiviikolla Hemmo Silvennoisen, Pentti Uotisen, Eino Kirjosen, Veikko Kankkosen, Kari Ylianttilan, Pentti Kokkosen, Matti Nykäsen ja Risto Laakkosen perinteitä, juhlii omaa voittoaan. Siinä suomalaisjoukkueen lääkäri kävi hieman myöskin omat onnittelunsa jakamassa Tonille. Mäkiviikon kokonaistilanne vilahtaa tässä meidän edessämme. Toni Nieminen on täysin ylivoimainen voittaja. Hän voittaa lähes 70 pisteellä mäkiviikon ennen Hölvarttia, Raatmajeria, Petekkiä, Jeschiä, Felderiä, Syndiä ja Ari-Pekka Nikkola nousee hyvän viimeisen hyppysen jälkeen mäkiviikolla 8. Näin suomalaisten riemujuhlat tällä mäkiviikolla jatkuvat. Siinä näette maailmancupin tilanteen. Toni Niemisen johto maailmancupissa jo 34 pistettä ennen Werner Raatmajeria. František Jesch 3., Stefan Synd 4., 5. tilan jakavat Felder ja Vettori. Tässä jaetaan nyt ensin tämän kilpailun palkintoja. Siellä ovat jo Toni Nieminen ja Martin Hölvart valmiina palkintokorokkeella. Täällä on suomalainen